No niin, ja taas sama homma. Ei muuta kuin huomenta. Eli siellähän kävi nyt taas silleen, että toi Otos 2. Päivä 2, Otos 2. Eli vanha kunnon äänet oli taas pois ja kadonneet. Eli hyvää huomenta kaikille vaan. Ja taas lähdetään vuorottelun vapaa-päivä 2. Ja nyt on ollut aikamoista suhinaa tuolla nettipuolella. Eli siellä on nyt markkinat on heilunut ylös alas. Siellä muun muassa otetaan tuosta vähän faktaa. Siellä on itse asiassa mä kävin aktivoimassa just tämmöisen trading potin tossa ja suosittelen käymään Crypto Bubbles. Ja täältä näkee suunnilleen mitä on tapahtunut meininki. Otetaan tosta vaikka nyt se, taisi tosta ponkki vaikka, eli tässä on niinku päivässä 10 pinnaa tippunut, viikossa 10 pinnaa, eli se on se eilinen päivä. Mut vuodessa tullut 6900, eli vajaa 7000 prossaa toi, eli et eipä huono. Mut ei kannata, jos on heikko hermonen, niin älkää olko missään tekemisissä näitten kanssa. Siinä tosiaan menee kaikki. Muuten oli eilen jännittävää, siellä oli Fedillä päätökset, korkopäätökset. Ja oletetusti niin kuin kaikki oletti, niin he pitivät se paikallaan siinä 95% oletti, että pysyy paikalla ja näinhän se tapahtui. Ei tapahtunut mitään. Okei, mutta se siitä pannaan tosiaan se potti piti näyttää. Eli tässä on ollut tuosta pottitiedot, eli 7 minuuttia nyt se on ollut ja jopa niin hyvin nyt tämä homma etenee, että se on vitosen tappiolla. Eli nyt heitin just oletan, että se hiukan tulee nousemaan siitä bouncella mutta tosiaan niin ei nyt ei ihan hyvältä näytä. 7 minuuttia ja -5. Ei hyvä. Katsotaan miten käy. Okei, toinen juttu tänään, mitä pitäisi tapahtua, eli pitäisi käydä tuolla paikallisessa verkkokauppa.comissa. Vähän tekee pikku valitusta, että siellä oli reklamaatioaiheena semmonen langaton mikkisysteemi, missä akku tuntuu nyt sitten vähän niinku tyhjentyvä ilman mitään ja kukaan sitten latailla pitäisi. Ei napsaa se latailut sitten, jos laitetta pitää käyttää, niin kyllä se pitäisi olla niinku toimintakuntoinen. Wireless Go Roden. Aika hyvät vehkeet muuten, mutta ja toimii siis 10 ja 50 metriä ainakin, mutta nyt vaan se akku tyhjenee. Eikä lataa sitä itse asiassa täyteen. Se oli nyt 24 tuntia lattingissa, mutta ei auttanut mitään. Mutta okei, muutama juttu ja tosiaan täytyy katsoa sitten, miten se onnistuu toi homma tossa. Mutta tästä päivä lähti liikkeelle ja ehkä päivitys 2. Tosiaan 1.8.24 on tänään viikonpäivä, mikäli jää torstai ehkä. Ja otetaan tästä päivän haukkukuva vielä. Olka. Miten menee? Onko kaikki ok? Anteeksi, että mä häiritsen, mutta pakko oli kysyä kuulumisia. Joo. No niin, se siitä. Jees. Mut hei, kiitos kun taas jaksot katsella ja palataan kakkososaa sitten ehkä tänään vielä tai jotain. En tiedä, täytyy katsoa. Teen mitä tapahtuu. Kiitos sulle ja hyvää päivää jatkoa. Oikeesti. Tee hei asioita, mistä tykkäät. Älä jumiudu. Viiksetkin pitäisi vähän leikata. Moikka!